Huomenta Niina. Me ollaan Seinäjoen uudella keskustorilla, jonne tulee kauppiaat tänään. Tämä on aivan mahtava juttu, mutta tämä ei ole oikeastaan se juttu, minkä takia me ollaan nyt täällä, vaan sulla on jotain kädessäsi, Unelmien tähtijoukkue. Kerro, mistä on kyse. Joo, huomenta vaan. Unelmien tähtijoukkueessa on kyse siitä, että Seinäjoki on jo tällä hetkellä yksi Suomen suurimmista ja houkuttelevimmista kauppapaikoista. Ja jotta me ollaan sitä jatkossakin ja vielä entistäkin vahvemmin, niin me halutaan vahvistaa tätä meidän kaupallista asemaa. Me yritetään houkutella tänne yrityksiä, uusia kaupan ja palvelualan yrityksiä, joita täällä vielä ei ole. Eli halutaan täyslaidallinen huippujoukkueeseen uusia pelaajia. No, mitenkäs tämä käytännössä toteutuu sitten tämä äänestäminen? Tässä varmasti toivotaan ihmisiltä oikeasti ilmiantoja, ihmisiltä ja yrityksiltäkin. Missä se tapahtuu? Joo, eli äänestämään pääsee Facebookissa. Tilaa tähdelle Facebook-sivusto on jo auki ja siellä voi sekä ihan asiakas eli kuntalainen, mutta myös alueen yritys äänestää sellaisia yrityksiä, joita he tänne toivoo sijoittuvan. Ja sitten kun me niitä sinne lukuisia saadaan, niin me sitten Inton puolelta kontaktoidaan näitä yrityksiä ja kerrotaan heille, että kuinka kovasti heitä täällä jo kaivataan. No, minkälaista tulosta itse odotat? Tämmöistä ei ole nyt aikaisemmin ainakaan Intossa tehty. Joo, ei, tämä on vähän uudenlaista markkinointia ja mä uskon, että tämä on just sitä markkinointia, mitä ne yrityksetkin, eli potentiaaliset sijoittuvat yritykset odottaa. Eli he haluavat tietää sen oman markkina-aseman ja välttämättä se semmoinen kylmä Excel-data ei aina kerro kaikkea, vaan se ostovoima on se, mikä merkitsee. Ja mä toivon ja odotan kovasti, että me saadaan sinne semmoisia yrityksiä, joita ei vielä täällä Seinäjoella tällä hetkellä ole. Ja toivon, että me saadaan myös ne meidän yritykset aktivoitumaan, koska kilpailuhan on se, mikä tekee meistä yhden Suomen houkuttelevimmista kauppapaikoista. Eli yritykset haastavat itse itseään, haluavat itselleen niitä kovia kilpailijoita, mikä sitten tietenkin johtaa siihen, että yritykset joutuvat entistä kovemmin tekemään töitä, että me ollaan oikeasti huippupaikka. Okei, eli nyt kaikki Facebookiin, tilaa tähdille kampanjaan ja ilmiantamaan vaikka koko joukkueellinen, jalkkisjoukkuessa 11 pelaajaa, niinkin monta yritystä saa ilmiantaa, tai sitten vaikka vain yhden.